Nonni, morjesta jälleen. Se on Juissi täällä. Juitsi. Mä en osaa vielä sanoa omaa nimeä, hei. Älkää syyllistäkö mua siitä. Seitsiäs. Seiks sä tosta just ruohon? Seiks sä sieltä just ruohon? Hyvä. Et mä kuule nälkä. Mut eli joo, nyt jatketaan Enviromin parissa ja... Viimeksi me tapettiin hirmuisesti eläimiä ja kaikkia semmoista hauskaa. Tää on nää samat pihvit edelleen paistumassa. Otetaan nuo pikasa, että nuo paistuu ja sit lähdetäänkin kiipeilemään vuorelle. Jos me otetaan mitä? Tuossa enkä varmaan katoo tosta. Tai sit se jää leijun ilmaan, kyllä sekin käy. Mä unohin, että sänkyt jostain syystä ei näköjään... Sänkyä ei fysiikan laitkaan koskenut. Modaajat, korjatka... Vaikka! Miten sä sinne jäit? Mä heitin mun miehen. Haluan se takas! Kiitos. Niin mä näen luolan. Mä haluan luolaan. Menemme luolaan. Moi! Mä haluun nukkaa sinne. Joo, tota... Me olemme menossa luolaan. Näitä on monta päällä! Luojan kiitos näitten AI-onneta. Luojan kiitos. 1.6. Ei ollut vielä kunnon päivitystä noille skeletonille tehty. Mä en kyllä vissi zombeilekaan, kun se siellä järvessä seistuu. Oliko se, että mä voitais sivaa siellä? Urpo. Pala. Oh, come on! Onko se creeper? Se on creeper. Mistä tuntuu, että tästä tulee kivaa? Nää on taas turvallista. Ei mun rupea olla jano. Invi rupea olla myöskin ihan tähän. Joten... Täytyy olla muutama lisä soihtu. Jatketaan seikkailua. Moi. Chatit nähnyt mua, onko selvä. Pidä näistä skeletoneista! Mä tekee niin paljon damaake. Mä en pidä kyllä siustakaan. Kiitos. Ah, ilmanlaatu hei heikkenee. Pois tuon soihdun luota. Ilmanlaatuni putoaa. Oh, come on! Siellä on Creeper. Nyt tosta voitais saada rautaa niin paljon, että sais armorit. Ja miekan. Ja pikin. Ilmanlaatu laskee aika hyvin tässä soihdun vieressä. Koska soihdusta lähtee savua ja sellainen. Kyllä työ tiedätte. Savua ei ole kovin terveellistä.
Voisiko tätä paikkaa sanoa kodiksi? Tähän virtaa vielä raitista ilmaa. Tänne istuttaa vähän kukkia, niin saniity pysyy korkealla. Ei tätä kyllä oikein voi. Ei tää ole hyvä paikka. Sitten kaksi vaihtoehtoa. Mä kuulen omiani tai tuolla liikkuu joku. Okei. Selvästikin kuulin omiani, mikä on ehkä parempi vaihtoehto. No ja Sani tuon noussut takaisin sataan. Tossa on meidän reitti ylös. Ha! Kuole! Onko sillä spawneri tai mineshaft tai jotain? Olisiko mahtavaa löytää kyllä spawneri näin lähdet maavinta. Ja sun on parempi muuten olla puhasta vettä, onko selvä? Koska mä saan just myrkytyksen, sit meidän kyykuttu. Ei tullut myrkytys, olen turvassa. Niin jos juo tota likaista vettä, niin sattuu. Se voi kuollakin pahimmassa tapauksessa. Koska eikö ei myrkytykseen kuole. Sit voi saada vaan poison efektin ja se ei ole tappava Minecraftissa. Mikä ei ole realistista. Mä en saanut tehdä siitä, mutta realistista tässä muodissa. Alas sieltä. Alas siitä. Sitähän minäkin. Kolme yksinäistä lehmää. Kaksi yksinäistä lehmää. Nyt on kaksi yksinäistä lehmää. Knockback miekalla se olisi ollut hauskempaa. No joo, jätetään tänne yksi yksinäinen. Se ei muuten just hypänny alas. Eihän se nyt hyppäs. Heippa. Minäkin hyppäsin alas. Joo. Nyt tarvitaan lapio. Miks rauta nyt, mä saan lapio? Kiitos. Tasoitellaan pikkusen tästä aluetta, että saadaan vähän tilaa kodille ja varastolle. Yleekin tulossa, no ei se haittaa. No ja vaikka valvoa tämä yö. Kun se on odotettava vähän tätä vuorta, niin hyvä on. Mä en kyllä tiedä, ehkä se kannattaa nukkua kuitenkin. Ettei sitten tule ikäviä ylläreitä ja saa asetettua spawn pointin. You can only sleep at night, no selvä. Pitäisikö sitä vielä yksi taso ottaa alaspäin? Pitäis.
Ihan vaan, että on varmasti liikaa irtiä sitten aina kaikki. Se on muuten kohta ensimmäinen kuukausi takana tällä kanavalla. Eli se on 4.12. Niin mä olen kuukauden nyt tällä kanavalla silloin ollut. Ja joo. 653 taisi olla, kun viimeksi tarkistin tilaajamäärän. Ja pakko myöntää, että mä oon yllättynyt. Teitä niinkin monta sinne ilmestyy yhtäkkiä vaan. Noin. Eiks tuu muuten riitä armoreks? Tarvin toisen lapio. Ja tosi paljon kiitoksia siitä, että kuin työ niinku jaksoitte siirtyä sieltä mun vanhalta kanavalta, eli uudelle kanavalle kattoo näitä videoita. Jännä sinänsä kyllä myös, että vanhakin kanava kerää edelleen tilaajia sun muuta. Se on jotain, mitä mä oon vähän ihmetellyt tässä, että miksi. Mut mikä minä olen sitä arvostelemaan. Ihmiset tilaa mitä haluavat. No ei, ei toimi fysiikat sänky. Crafting tableen toimi. Entä uuniinkin? Ai jaha, se myös sylkäs kaiken pihalle siinä vaiheessa. Ja kääntyi kaiken lisäksi. Ja mulla on inivi täynnä. Jippii. Ai jaha, ei siis riittää. Voi vittia. Tavaran paljon se on hirveä asia. Ehkä tuon tuo. Joo, kaikki dirtit sinne. Kople, tuo. Ei sinua. Sinutkin nyt kyllä sinne. Miksi minulla on vuoden pikaksi edelleen? Ei ole enää. Puut. Sänky. Muita. Kaikki vaan! Hetkinen, puuta mä tarvitsen. Kun riittää. Nää neljä pidetään ottaa tota mainosta varten. No on tota ruohoista. Voiks niin sanoa ruohoista? Haluan, että tässä on ruohikko. Niin voi ainakin sanoa. Onneksi mulla on tätä dirttiä ihan törkeästi. No, pitäisi ehkä liikkua eteenkin päin.
Sitten vaan odotellaan. Chunkit lataa kyllä tosi hitaasti tässä. Se liikkuu. Mutta joo. Tällä erää sitten lopetan jo nälleellä. Anteeksi, tää on lyhyt video, vaan 16 minuuttia. Menee 17 näissä mun loppuhöpinöitteni kanssa. Mut nyt on vaan valitettavasti muutakin menoa. Mutta mä pyrin kuvaamaan tätä taas joku päivä tässä lähiaikoina. Joo, mä pyrin päästä ainakin niin kuin, että siihen, että mä uppisin videoita, jos ei nyt joka päivä, niin edes joka toinen päivä. Ja live-striimailunkin mä varmaan tässä aloittelen lähiaikoina. Muuta hauskaa. Joten pysykään kanavalla kuulolla ja jos et ole vielä tilannut, niin tilaahan se kanava ja bla bla bla. Ja antakaa vielä palautetta tästä laadusta, että mitä mä nyt saan kuvattua, koska mä en ole ihan varma vieläkään näistä OBS-asetuksista. Kaikki lehdet hajoaa. Noin. Mut se on tosiaan sitten tältä erää. Moikka moi!